Moi ja tervetuloa. Tällä kertaa pelataan Star Wars-peliä, eli tämmöstä Lego Star Wars-peliä. Muista tilata kanava, kommentoja ja tykätä arvostusta suuresti. Kommentoi vaikka mikä on hyvä. Mitä voi sanoa? Joo, mennään itse peliin. Arvostaa sitä. Joo. Mennään itse pelin pariin. Elikkä tässä on niinkö Star Wars, niinkö tätä täällä on V1, mitä mä pelaan. Eli semmonen kenttä. Mulla on uskonen, siksi tää pyörii vähän paremmin. Sori, ei oo tullut sen takia näitä videoita, koska ei oo hyvää konetta ei oo ollut. Mutta nyt pitäis olla aika hyvä kone. Tää on monesti aika hankala mulla tämä mikä on tossa tämmönen. Näitä pitää. Tänä pyörii vaikka miten vaan. Noin ja sitten. Miten mä saan tää tosröri tuo skuu? Nyt, jes, nyt mennään. Tää on vähän hankalaa. Eikö se sinne, no, kaikki pyörii tossa. Joo. Tämä oli semmonen kenttä, mikä vaatii aika paljon ainakin mun mielestä haastetta. Tää pannaa. Pannaan nuo pois alta. Ui, meinattiin päästä tonne. Tää vaatii aika paljon. Tämä oli se hankala. Tässä pitää aika paljon hypätä oikealla hetkellä. Noin. Oikealla hetkellä pitää mennä tonne. Sitten pääsee niinkö sinne tonne puolelle. Musta on aika hyvä peli ollut.
50, ainakin tuo Steamin, niin tämä laskuri näyttää, että 160 PS, aika hyvä tälle pelille. Strutrooperia, tai mitä nää on. Nää valkoiset taitaa olla niitä strutrooperia. Noin. Nyt se saisin tuommoinen hahmo. Aika hauska. Nyt mennään tänne. Sitten... kuuluttaa niin kuin, että nyt pitää noin ja sitten mennään tuonne tuossa tuo avainkortti tai joku. Miten me saadaan tuo kortti? Aa, meidän pitää mennä tänne. Joo. Noin. Vielä tuo. Botti, tai tämmönen botti, minkä ampuu myös näitä raketteja täällä. Nyt päästään tuota ovesta. Noin. Sitten mennään tuonne. Siellä on Leija ja nuo kumppanit. Se on vangin, ne on tuossa turutrupperi tuon. Leija ja nuo ystävät. Imperial tech is always so overcomplicated. Let's just smash it. Hmm.
Mitä näistä pitää tehdä? En tiedä. Hajottaa varmaankin. Noin. Ah, noin. Näin. Nyt sieltä kulkee virta. Ja ystävät pääsee vapaaksi nyt. Täällähän on aika paljon. Noin. Sitten. Tämmönen on tää hahmo. Aika hieno hahmo. Ui, täällä on näitä strudruppereita. Are you two still here? There is no way a couple of rebels will disable an Imperial force field. Mihin tää oikein pannaan tää kortti? Noin.
Nyt sä riisu sen pois. Mutta paita jäi. Nui, me päästiin. Yes. Noin. Sitten. Sitten meidän pitää mennä tuonne varmaankin, joo. We need to get this information to the rebel base on Yavin 4 now. And what information is that exactly? The technical readouts of that battle station. Tässä pitää varmaan näitä, että se murtuu tuo asteroidi, että se ei. Not what I signed up for. Once I get my reward, I'm out of here. Don't worry about your reward. Money is all you want, it's all you get. Sitten maahan. Noin, ja sitten... Tarkataan tuota... Ai... Joo. Noin, sinne meni. See you're still alive. Please hurry to the command room. The generals are eagerly awaiting those plans. Right this way. They're waiting for you inside. Tänne näin. Aika äkkiä menne. Näin. Aika kiva, kun se menee noin nopeasti. Taas mennään yläkertaan. You brought the plans? Quick, we must analyze them immediately. Hey. Noin. The battle station is heavily shielded and carries a firepower grid. Tää on semmonen, missä pitää näitä asteroideja tai näitä vihollisaluksia niinkö tuota, että se nää vihollisalukset on semmosia, että ne sitten hyökkäämys.
Sinne pitää kerätä noita uusia esineitä näköjään. On tää ihan kiva peli. Nuo äskeiset oli vähän rauhallisempia, mitä me nyt tehtiin. Tää on vähän semmoista lentämistä ja semmoista sen semmoista. Saltiin joku tommonen pokaali tai tommonen jedi. En päästä jonnekin tämmösiä hallitilla tai tämmösiä leikohallia tai tämmönen. Aika kiva luonnepeli on ollut. Ei muuta osa. Onko joku muu pelannut myös tätä peliä? Noin. Vihdoin ja viimein päästiin sitä pois tuosta. Sitten siellä on semmosia juttuja. Ei taas näitä. Mä vaan on nää vähän semmosia. The central exhaust is closed when the others are functioning. We have to get it open. Oh, and Lord Vader appears to have joined the proceedings. Saatiin yksi tuo. Vielä 4. 4 pitäisi kerätä muuta.
Siitä semmonen. Nyt on kerätty noita riittävä määrä. Noin. Suoritettu. Semmonen peli. Me saatiin uusi kenttä muuten. Tähän. Lukko aukes. Kun se meni näin, että... Täällä on aika paljon kenttiä. Vois taas ensi kerralla jotakin kenttää näistä pelata. Joo. Tehdään nyt niin, että lopetellaan nyt tähän. Muista tehdä kanavaa ja kommentoida ja tykätä arvostus suuresti. Se oli tällä kertaa tässä. Me nähdään taas ensi videossa. Nyt tulee vähän, kun on uusi kone. Vähän. Saan paremmin tehtyä näitä. Joo. Se on moi.